Fiilikset on yllättyneet, mutta positiiviset. Että oli aika monta näköjään jakaantu aika monelle ihmiselle nuo äänet ja ajateltiin, niin kuin Juhanikin sanoi, että se on positiivinen asia, mutta innolokkaana lähennyt, että on tää semmoinen pieni salainen haave ollut aina, että saisi olla joskus ihan miesten joukkueen kapteeni, että junnuissa joskus on tullut oltua. Ja, että innokkuus on se eka asia, mikä tulee mieleen. Tuossa ansiokkaassa puheessa jo tuo niin ilmi, että pitäisi sitä esimerkkijohtajuutta, mutta haluan mä nyt jotenkin pikkusen niin tuoda omassakin tekemisessä sitä esille, että mä oon kapteeni, että mun mielestä kapteenin niin hommiin kuuluu semmoinen tietty tsemppaaminen ja tietty niin kuin kannustaminen heikoillakin hetkillä. Ja ehkä nyt voi uskaltaa ottaa sen roolin, kun semmoinen mahdollisuus on annettu. Erittäin niin kuin positiivisia ajatuksia niin kuin siinä mielessä, että mä tunnen Juhani jo vähän pitemmältä aikaväliltä ja mä tiedän, että se tekee kyllä kotitehtävänsä niin kuin kunnolla, että se pyörittelee varmaan viuhkaa siellä harva se päivä ja heräilee yöllä johonkin ajatukseen se siihen, että onko fysiikkahommat kunnossa tai onko joku tilanne pelattu oikein. Että mies ainakin tekee pilikulleen hommat, mutta toivottavasti se ei mene överiksi, että pikkusen löytyy sitä rentoutta ja sitä ehkä mäkin yritän kapteenina sitten niin kuin tuoda tähän joukkueeseen. Pelejä. Nyt on niinku kirjaoppivuodet tai tässä niinku lähihistoria oppivuodet nyt pelattu ja viime kausi oli floppi, mutta nyt me ollaan semmoisessa iskussa niinku pitääkin ja tästä lähdetään niinku kovaa ja korkealle nousemaan.